Moi, me ollaan MC Sekot. Nyt me tehdään tämmönen kuvagalleria-video. Ja Hoplamon on hankkinut nämä kaikki kuvat meidän kaikista videoista. Ja kuten huomattu, me ollaan sängyssä. Mä en tiedä miksi. Ei nyt ihan kaikista videoista. Niin, koska kaikissa ei ole esim. Introt. Lähettäkää kommenteissa, jos te Ei vaan mikä on paras. Ja sit lähettäkää myös, että jos te löysitte jotain hauskoja siitä Ja videosta. Sekoboy on meillä kylässä. Jos se olisi MC Sekojen galleria, kattokaa se. No, älkää laittako nyt pois, koska nyt se vasta tapahtuu. Eli moikka! Nauroit, niin hävisit. Jos sä nauroit tohon videoon, mitä me äsken tehtiin, niin sit sä hävisit. Hävisit! Me otettiin äsken, me katsottiin, meillä oli 3 helttiä. Molemmat naurettiin. Niin. Ja me oltiin MC Sekot. Se olisi moikka, moi!